Jo nyt yli 190 koulua ja organisaatioita käyttää Skillsteria ja sillä on yli 17 000 käyttäjää vuosittain. Hei, nimeni on Penni ja kerron, miten me Skillsterillä teemme simulaattoreilla kouluttamisesta helppoa ja edullista. Skillster on työpöytäpohjainen simulaattori, jossa ostat ohjelmiston meiltä. Laitteiston ostat lähimmästä kaupasta. Yleisimmät simulaattorikokoonpannot, joita asiakkaillamme on, ovat... Tämä on tracker. 3 näyttöä, ratti ja polkimet. Sopii hyvin kuorma-auton ajamiseen. Saat laajan näkymän ympäristön tarkkailuun ja näet hyvin taustapeileistä. Dikkää! Yhden NYT:n ratkaisu antaa hyvän pystyn 10 TY-koneille, kun ajat kaivinkonetta ja pyöräkuormaajaa. Siihen tarvitaan suuri nyt, ratti, polkimet ja ohjaussauvat. The Truck Digger. Yhdistelmässä sinulle, joka haluat ajaa kuorma-autoa tai tytkoneita, kuten kaivuria tai Pützer-kuormaajaa. Voit ajaa kaikkia ajoneuvoja riippumatta näyttöasetelmasta tai ratin koosta, kunhan sinulla on oikeat ohjaimet. Meillä on verkkopohjainen oppimistyökalu, jossa voit opettajana hallinnoida, seurata tuloksia ja luoda omia kursseja. Sen lisäksi, että oppilas näkee tuloksensa simulaattorissa, hän voi seurata edistymistään, varoituksia ja pisteitä MyRide-sovelluksessa. Myreidessä on myös ajopiirturisimulaattori, jossa oppilaat voivat harjoitella ajoaikojensa kirjaamista. Skillsterissa kaikki sisältyy tilaukseen. Kaikki ajoneuvot, toiminnot, päivitykset, tuki, ei piilokuluja. Lopuksi Skillsterin ydin on yksinkertainen. Luomme simulaattorin, joka on edullinen ja käyttäjäystävällinen. Kehitämme sitä yhdessä asiakkaidemme kanssa. Varaa demo, niin aloitetaan.